palatarinaa. Jokaisella sanalla on oma tuttava piirinsä. Jokainen sana kutsuu luokseen muita sanoja. Se kutsuu ympärilleen oman kertomuksen. No, olipa kerran ihmeellinen sana. Se oli niin hyvä ja sopiva, että se oli aina paikallaan. Se sai heti paljon kavereita. Niitä ei tarvinnut edes ajatella. Ne vaan tuli. Se oli ihmeellistä. Ja kaikki sulassa sovussa. Ja kaikki meni oikein hyvin, kunnes kävi ilmi, että eräs sana ei suostunutkaan saapumaan. Se oli kaunis sana. Ihmeellinen sana rakastui, kun se näki, kuinka kaunis sana istui kotonaan, keinui keinutuolissa ja luki kirjaa. Mutta vaikka ihmeellinen sana kaikin keinoin houkutteli, antoi lahjoja, itki ja aneli, niin ei. Kaunis sana vain keinoi keinutuolissa ja luki kirjaa. Ja minkä sille sitten voi, kun ei, niin ei. Ja niin kaikki sanat järjestäytyivät uudelleen jonoon. Tällä kertaa kertomaan tämän onnettoman rakkauden. Mutta minun mielestäni tässä kohtaa tarina alkoi hiukan ontua. Sanat muuttuivat kämpelöiksi. Mutta se oli kuitenkin hyvin vaikuttava tarina, eikö niin? Ja se vaikutelma vain korostui, kun sanat olivat niin kömpelöitä. Ja tietenkin ne olivat kömpelöitä. Nehän oli varattu kertomaan aivan toisenlaisen rakkauden. Ehkä nyt poistutaan bussista. Hyvä ajatus.